Iloisin tervehdyksin. Oletko pelastunut ja saavuttanut iankaikkisen elämän? Kyllä, sinun täytyy pelastua ja olet oikea henkilö kuulemaan tämän uutisen. Itse asiassa ihmisen elämän lopussa on vain 2 paikkaa, ikuinen tuomio helvetin tulissa tai iankaikkinen elämä ja pelastus Jumalan luona taivaassa. Mihin päädyt, riippuu omasta päätöksestäsi. Jos valitset pelastuksen ja iankaikkisen elämän Jumalan kanssa, on vain yksi tie, usko Herraan Jeesukseen ja ota hänet vastaan Herranasi ja pelastajanasi. Jos tänään päätät uskoa Herraan Jeesukseen, pelastus on sinun. Sano nämä sanat vilpittömästi sydämestäsi. Herra Jeesus, tänään uskon ja otan sinut vastaan Herranani ja pelastajanani. Uskon, että kuolemasi ristillä on lunastanut kaikki syntini. Astu sydämeeni ja johda elämääni oikeamielisellä tielläsi, aamen. Jos sanot sen vilpittömästi ja sydämesi kiihkolla, niin tänään olet saanut iankaikkisen elämän pelastuksen, ja Isä taivaassa toivottaa sinut iloiten tervetulleeksi. Tämä tarkoittaa, että nimesi on jo kirjoitettu elämän kirjaan taivasten valtakunnassa.